Tervetuloa Jorman elokuvakanavalle. Tämä on kanavan ensimmäinen video ja tällä kanavalla on tarkoitus käydä erilaisia elokuvia ja TV-sarjoja läpi, ehkä arvostella, analysoida niitä ja kaikkea tämän tällaista elokuvaharrastustoimintaa. Ja tämän kanavan eka video on The Odysseyn arvostelu. Eli lähdetään suoraan arvostelun pariin. Tervetuloa mukaan. The Odyssey on Christopher Nolanin uusin eeppinen elokuva, joka lähes 3 tunnin kesto tuntuu 2-tuntiselta. Ja heti tähän kärkeen pitää sanoa, että tässä arvostelun alussa niin en spoilaa mitään, mutta sitten kyllä kerron, missä alkaa tulla spoilereita. Tässä tämmöinen eka pieni tiivistelmä tähän alkuun ja sitten syvään päätyyn. Ja tässä arvostelussa on tarkoitus käydä oikeastaan koko leffa läpi alusta loppuun ja siihen sekaan sitten heittää näitä omia fiiliksiä leffasta ja tällainen, tämä rakenne tässä tehdessä rakentuu ja katsotaan mitä tässä tulee. Tämä ei ole niin vakava. Elikkäs The Odyssey on Christopher Nolanin uusin eeppinen elokuva, jonka lähes 3 tunnin kesto tuntuu 2-tuntiselta. Ja elokuva kertoo tarinan Odysseuksen, Ithakan kuninkaan pitkästä ja vaarallisesta kotimatkasta voitokkaan Trojan sodan jälkeen. Elokuva voi kyllä suositella kaikille isoa teatterikokemusta hakevalle eeppisten elokuvien ystävälle. Se tarjoaa jalat maassa olevaa antiikin Kreikkaan sijoittuvaa toimintaa, draamaa ja jännitystä ihan koko rahan eestä. Mä annankin tälle elokuvalle 5 tähteä 5 ja nyt mennään sitten vähän tohon syvällisempään arvioon, joka spoilaa elokuvaa rankasti, joten kato elokuva ensin ja jos meinaat sen kahtoa ja palaa sitten tämän arvioni pariin niin sen kahtumisen jälkeen. Let's go! Odyssey on Homeros-nimisen runoilijan eeppinen runoilma, joka on julkaistu noin 700 vuotta ennen ajanlaskun alkua. Se onkin yksi maailman tunnetuimmista tarinoista. Christopher Nolan taas tunnetaan elokuvista kuten Inception, Oppenheimer ja Batman-trilogia, joten lähtökohtaisesti tässä on vakka kantensa valinnut. Ithaka on ollut ilman kuningasta 20 vuotta. Anna Hathawayn tyylikkäästi näyttelemä kuningatar Penelope odottaa puolisoaan Matt Damonin näyttelemää kuningas Odysseusta Trojan sotaretkeltä. Palatsi tosi kuhisee kymmenittäin kilpakosioita, jotka odottavat, että kuningatar Penelope julistaisi Odysseun kuolleeksi ja valitsisi itselleen uuden puolison. Kilpakosioiden sikaamasta käytöstä ja valtapeliä joutuu sietämään myös Penelopin ja Odysseun reilu parikymppinen poika Tom Hollandin näyttelemä Telemakos. Etenkin johtavan kilpakosian Antinooksen ja Telemakoksen välillä kipinät lentelee. Robert Pattison Antinoosin roolissa on ärsyttävän hyvä. Telemakoksen ja Penelopen apuna Odysseuksen vanha ystävä ja sikopainen Eumaus sekä Telemakoksen mentorina toimii mentor. Eumasin roolissa John Leguizamo on elämänsä vedossa ja on aina yhtä kiva nähdä lähinnä Sons of Anarchista itselle tuttua Ryan Hurstia mentorin roolissa. Ja näistä lähtökohdista käynnistyy The Odyssey. Elokuvan alussa kerrotaan, että tähän aikaan maailmassa oli ilmiselvästi taikuutta ja kaikille Odyssey-tarinan tunteville asia ei yllätyksenä tulekaan. Tarina kerrotaan Nolanmaisesti epäkronologisessa järjestyksessä, mutta näin toki kerrotaan myös alkuperäinen Odyssey. Yhdellä aikajanalla kerrotaan Ithakan tapahtumista, toisella Odysseus on jumissa rannalla Kalypson kanssa. Vankina vai ei, tämän elokuvan jättää katsojan päätettäväksi. Elokuvassa on paljon viitteitä alkuperäiseen tarinaan, jossa Kalypso ihastuu Odysseukseen, mutta elokuvassa Odysseuksella on jotenkin tosi pitkään myös semmoinen selittämätön halu vältellä kotiin paluuta. 3. aikajanassa kerrotaan Odysseuksen matka aina Trojan sodan piirityksen loppuvaiheesta Kalypson rannalle. Elokuvassa on vielä myös 4. pienimuotoisempi aikajana, jossa kerrotaan tarkemmin Trojan sodan ratkaisseesta lopputaistelusta. Tämä eri aikalinjojen yhdistely rytmittää elokuvaa hyvin, eikä yhdellä aikajanalla viivytä liian pitkään kerrallaan. Odysseuksen harharetki alkaa, kun Agamemnon, mykeinen kuningas, tulee vaatimaan Odysseusta osallistumaan sotaan Trojaa vastaan. Agamemnonin veljen Maneleussin vaimo Helena on kaapattu Trojaan ja hänethän pitää sieltä hakea tietysti takaisin. Agamemnon on elokuvassa kuvattu hienosti myyttiseksi hahmoksi, jonka kasvoja ei koskaan näytetä kattojalle. Hänellä on myös eeppinen musta haarniska, jonka kruunaa semmoinen tosi näyttävä, todella näyttävä krypärä. Mikä sana siltä meinasi tulla? Elokuvan yksi hienosta kohtauksista onkin, kun Trojan portin auetessa esiin tulee ensin Agamemnonin musta hahmo, ennen kuin hänen sotilaansa vyöryvät tuhoamaan Trojan myyttistä kaupunkia. Itse Trojan sota, tai lähinnä sen piiritys, kestää 10 vuotta. Sota saadaan päätökseen vasta Odysseuksen keksiessä Katalan suunnitelma, jossa kreikkalaiset soluttautuvat Trojan kaupunkiin uhrilahina toimivan puuhevosen sisälle. Tämä on varmaan aika monelle tuttu tarina.
Tämä puuhevonen on elokuvassa toteutettu kyllä tosi mainiosti. Se on sinänsä uskottavasti tehty. Toisaalta sen koko ei ihan sitten puolla sitä, että sinne mahtuisi monta kymmentä sotilasta piiloon. Mutta siinä sitten myös näytetään, että ennen kuin hevonen saadaan muurin sisäpuolelle, hukkuu sinne hevosen sisään nousuveden myötä osa sotilaista ja muutkin kärvistelevät siellä kuseen ja ulosteen keskellä. Suunnitelman onnistuminen vaatii myös nuoren Sinon-nimisen sotilaan kuoleman, käytännössä uhraamisen. Sinonin rooli on elokuvassa pieni, mutta sen vetää onnistuneesti Elliot Page. Ja mä en itse asiassa uskonut, kun puoliso elokuvan jälkeen väitti, että roolissa oli sama tyyppi kuin Junossa ja Inceptionissa. Tajusin vasta internetistä tarkistettuani, että joo, Elliot Page on vuonna 2020 kertonut olevansa transmies. Tässä mä myös näin itse sen hyödyn siitä, kun elokuviin tai peleihin hyppää mahdollisimman freshinä. Ilman, että katsoo trailereita tai seuraa elokuvan hype-keskustelua etukäteen, kaikenlaiset yllätykset on mahdollisia. Trojan valtauksen jälkeen Odysseus päättää valita niin sanotun maisemareitin, väittäen miehistölleen sen olevan nopeampi kuin Agamemnonin valitsema reitti. Odysseuksen onni näyttääkin aluksi hyvältä, kun ruoka alkaa olla lopussa, vastaan tulee saari. Ja perhana saarella on vielä lampaita. Vaan kaikille Homeroksensa tunteville ei tulekaan yllätyksenä, kun miehistö jää lampaita luolaan seuratessaan sinne vangiksi lampaiden kaitsijan kanssa. Poseidonin yksi lapsista, Kykloppi Polyphemos, syö sotilaita, kunnes he keksivät juonen saarelta karkaamiseen. Trailerin jälkikäteen katsottuani jopa itse Kyklopin ulkonäkö oli siinä spoilettu. Se on aika uskomatonta tyylitajun pettämistä, sillä elokuvassa Kyklopin ensinnäkeminen pimeässä elokuvasalissa oli kyllä mahtava kokemus. Nolanin versiossa Kyklopin naama on tavallaan käännetty 90 astetta yläosasta ja pystysuorassa oleva silmä sekä hieman vinossa oleva nenä näyttää kyllä todella häiriintyneeltä. Mutta ei se ulkonäkökään vedä vertoja sille epäinhimilliselle ulvonnalle, minkä Kyklopi päästää sitten sotilaiden sokeuttaessa hänet. Tuossa kohtauksessa puolisokin pisti kädet korville ja tuskin oli ainoa. Mä kyllä tykkään kovasti siitä, miten Kykloppi on leffassa toteutettu. Se on samaan aikaan sekä uskottava oloinen, mutta silti selkeästi fantasiaolento, vähän niin kuin suoraan painajaisista kuitenkin. Kuvaus ja valaistus vielä korostaa Kyklopin painajaismaista fiilistä, ja tämä osuus leffasta onkin jo melkein kauhuleffa. Koska Nolan tunnetusti inhoaa tietokonetehosteita, Kykloppi toteutettiin näyttelijä Bill Irwinin ja ohjattavan puvun yhteistyöllä. Kykloppi todistaakin vahvasti, että oikealla tehosteella ja elokuvan tekemisen ammattitaidolla saadaan aikaan uniikkia jälkeä, jolla voidaan peitota jopa tietokonetehosteet. No sitten ne sotilaat karkaa sieltä saarelta ja Odysseus haluaa jostain syystä vielä kostaa ilmeisesti ne sotilaidessa kuolemat ja ampuu sitä Kykloppia nuolella silmään tai selkään, kun se oli, en muista niin tarkasti. Mä en oikeasti tiedä, mikä merkitys sillä yhdellä nuolella enää tuossa vaiheessa oli tungettu Kyklopin silmään semmoinen palava puutukki. Mutta jostain syystä ne Odysseuksen sotilaat pitää sitä nuolta kuitenkin semmoisena selkärangan katkaisijana niin sanotusti, että ne saa sen Poseidonin vihaan päälleen. Ja merelle päästyään näyttäkin siltä, että Poseidon ei todellakaan ole iloinen ja Odysseus miehineen eksyy merille, vaan taas tuntuu Odysseuksen onni kääntyneen maata näkyvissä. Tällä kertaa saarelta ei löydy lampaita, vaan aikuisen ihmisen kokoinen lapsi. Ja tässä vaiheessa katsojalla juoksee jo kylmä hiki selkäpiitä pitkin, ja kun lapsi kirkue juoksee sumuun, tietää, että sieltä sumusta ilmestyvät jätit, ne ei ole kavereita hankkimassa. Alkaakin aivan järjetön teurastus, jossa Odysseuksen miehistö kuolee vasemmalta ja oikealta. Joo, Kyklopin sotilaiden syömiset oli ällöttäviä, mutta Laistorokynien säälimätön ja tunteeton teurastus kylmäs kyllä sielua myötä. Alkuperäisessä tarustossaan Laistorokynit oli kannipaaleja, mutta Nolanin versiossa tähän ei viitata kuin ehkä ihan vähän sillä, että sotilaat näytetään ajettavan vähän niin kuin puista muodostuvaan aitaukseen. Tämä koko Laistorokynien kohtaaminen on ohi yllättävän nopeasti, vaikka ei Kykloppiinkaan ihan hirveästi aikaa käytetty. Sitten tämä rantakohtaus, jossa Odysseu onnistuu jousella tappamaan yhden raakalaismaisista jäteistä, on myös hieman sekavasti leikattu. Yhdessä kohtaa jätit on ihan kintereillä ja karkuun pääsy vaikutti täysin mahdottomalta, mutta sitten kuitenkin kohta miehistö kerkesikin laivaan turvaan. Joissain arvioissa jätteä on kritisoitu tylsäksi CGI-ropoksi, mutta minusta niistä hohkaa täysin tunteeton kylmyys niin kuin hyvällä tavalla. Tässä kohtaamisessa Odysseus kuitenkin menettää arvelta 2/3 miehistöstään, ja sehän ei tietysti tästä miehistöstä kivalta tunnu, tai ainakaan niistä, jotka jäi eloon. Odysseuksen kakkosmiehen roolissa oleva Euryloktos johtaakin miehet kapinan tapaiseen, kun Odysseuksen onni, joka ehkä tässä vaiheessa voidaankin määritellä enemmän epäonneksi, johtaa heidät taas uudelle asutukselle. Odysseus käsketään jäämään rantaan muun miehistön tutkiessa saarta ja sieltä löytyvää asutusta.
Asutukselle johtava tie on täynnä eksoottisia eläimiä, kuten leijonia, tai no ehkä se oli yksi leijona, pantteri, leopardi ja näin, jos mun eläinmuisti nyt toimii oikein. Asutuksella miehistö kohtaa vanhan herttaisen, hieman höpsähtäneeltä vaikuttavan naisen nimeltä Kirke. Kun miehistö saa naisen vakuutettua siitä, että ei ne mitään pahaa hänelle tee, suostuu nainen jakamaan tekemänsä lihasoppaa nälkäiselle joukolle, ja jostain syystä sitä lihasoppaa olikin tehty yllättävän paljon. Mutta miehistöllä näyttää olevan sellainen nälkä, joka ei syömällä lopu. Seuraa ihan järjenvastainen pakkosyömisorgia, jossa yhdistyy yleisöön iljettävä audiovisuaalinen tykitys Kirken groteskiin ihmiskehon muovaukseen, jossa hän leipoo miehistä sikoja. Tässä kohtauksessa varmasti suurimmalla osalla jengistä teatterissa loppui leffaherkkuja syöminen kuin seinä. En ihan vastaavaa body horror-kohtausta ole hetken nähnyt. Kirken roolissa todella vaikuttavaa työtä tekee aikoinaan Oscar-ehdokkuudenkin saanut Samantha Morton. Hän ei itselle ole tuttu näyttelijä, mutta kummoisia ennaltanäkijän lahjoja ei tarvita, jotta voi veikata hänen uran nousevan jatkossa kiitoon. Knoppitietona mainittakoon, että Morton kertoi haastattelussa alkaneen itkemään ilosta, kun Nolan pyysi häntä Kirken rooliin. Mä en siis itse usko, että hänen uransa missään kuopassa on ollut, mutta Nolanin aura on selkeästi tosi iso leffamainossa. Odysseus pelastaa miehistön tajuamalla Kirkkeen juonen ja neuvottelee miehistölle vettä ja ruokaa saarelta ja matka jatkuu taas eteenpäin. Tämäkin kohtaus itsessään ratkeaa aika nopeasti ja tässä on tämmöinen tietty teema nyt havaittavissa. Kirkke antaa matkaohjeeksi oikean suunnan, joka johtaa Haadeksen antiikin Kreikan mytologian alamaailmaan. Samalla Kirkke varoittaa Odysseusta, että hän ainoastaan tulee matkasta selviytyä, mitä Odysseus ei tietenkään usko tai suostu uskomaan. Odysseus miehistöineen saapuu Haadekseen ja kohtaa siellä kuolleiden Teiresiasin, Sinonin ja Agamemnonin haamut tai henget. Teiresias toistaa Kirkken ennustuksen, että vain Odysseus selviää matkasta ja kertoo myös tulevasta valinnasta, jossa Odysseus voi valita, kuolevatko miehistöstä kaikki vaiko vain osa. Teiresiasin roolissa Dexterin isänkin tuttu James Remar tekee lyhyen, mutta sitäkin vakuuttavamman roolityön. Ja Sinonin haamu parjaa Odysseusta siitä, että hän ei kertonut hevosen olevan petkutusta ja pyytää Odysseusta palauttamaan Antinoosin häpeän takaisin. Tällähän viitataan elokuvan alkuun, jossa Odysseo kokosi armeijansa arvonnan avulla. Alun perin lähtöarvon sotaan sai Pattinsonin näyttelemä Antinos, mutta hänen rikas isänsä maksoi Sinonin isälle siitä, että Sinon ottaisi paikan armeijassa Antinosin sijaan. Ja mä en ihan tajunnut Odysseuksen ajatusta siitä, että hän tämän kaupan hyväksyy sen huomatessaan, mutta elokuvassa tätä perusteltiin jotenkin niin, että Odysseus oli empaattinen isien häpeää kohtaan. No sitten tämä Agamemnonin haamu vielä varoittaa Odysseusta kotiin palun vaaroista ja neuvoo häntä pukeutumaan joksikin muuksi ja selvittämään ensin ilmapiiriä ennen itsensä julistamista. Samalla selviääkin Agamemnonin surullinen kohtalo. Yllättäen sotareissulta kotiin paluun voittajana ei riitäkään vaimolle, jos sotareissun uhrilahjana tarjottiin jumalille oman tyttären hukuttamista. Agamemnonin vaimo Klytaimnestra murhaa miehensä aviovuoteeseen. Tämä kohtaus meinasi säikäyttää yli ihan kuseet housuun, sen verran raivoisa huuto murhaiskussa lähtee. Tämän pystyneen allekirjoittamaan myös vieressä istunut mies, sillä meinasi popparit lähteä sylistä kiertoradalle. Koko tänä aikana murhakohtauksen aikanakaan ei Agamemnonin naamaa näytetä, ja tämä tehokeino toimii kyllä erittäin hyvin. Hänestä kasvaa sellainen elämää suurempi myyttinen hahmo. Odysseuksen kuolleen armeijan haamujen jahdetessa eläviä takaa pääsee Poppo vielä kerran matkaamaan kohti seuraavaa määränpäätä. Ja varoittihan se Teiresias vielä yhdestä asiasta. Kun Odysseus miehistöinen kohtaa karjaa, ei sitä pidä syödä. Karja on nimittäin aurinkojumalan omaa ja sen teurastamisesta seuraa koko miehistön kuolema. Muistaakseni Teiresias eikä Kirkke varoittaa myös vaarallisista seireeneistä, mutta Odysseus kertoo tukkivansa miestensä korvat vahalla, joten ei ongelmaa siinä mielessä. Eikä aikaakaan kun eteen tulee Seireenin kalliot ja miehistö tulppaa korvansa. Odysseus toki haluaa kuulla Seireenin laulun ja käskee miehiä sitomaan hänet keskimastoon. Seuraakin sitten aika raastava kohtaus, jossa Damon esittelee hienosti näyttelijän taitojaan. Damon. Alun himokas Odysseus murtuu lopussa raivoisaan itkuun, kun Seireenin laulu muuttuukin viettelevästä surulliseksi. Miehistä yksi saa tässä vaiheessa myös mestariajatuksen ottaa tulpat pois korvista ja kurvaa yksinään uiden kohti Seireenää 2-tahti Yamahaan verrattavissa olevalla nopeudella. Mä itse asiassa luulin ekaksi, että se vahatemppu ei toimikaan, vaan että siitä alkaa jengi sitten enemmänkin uimaa kohti Seireenää, mutta se olikin vaan tää yksi sankari. Alkuperäisteoksessaan käsittääkseni Seirin tappoi itsensä, koska Odysseus onnistui kestämään heidän laulunsa. Elokuvassa ei näin tapahdu, toisaalta näin se lienee loogisempaakin, kun Odysseus on vähän niin kuin huijas olemalla sidottu siihen mastoon.
Seerin kohtaus meneekin ohi tosi nopeasti taas, mutta sekään ei ole mitään siihen verrattuna, että kohtaus Charybdisin ja Skyllan kanssa melkein juostaan läpi. Odysseuksellehan kerrottiin, että valtava vesipyörä, jonka Charybdis synnyttää, tappaa koko miestön, mutta hirviö Skylla vain 6. Ja Odysseus tekee valintansa. No, Skyllan noukkiessa 6 miehistöstä ja retken taas jatkoessa eteenpäin koko kohtaus kuitataan pienellä väittelyllä Odysseuksen ja hänen kakkosmiehen Eurylokhoksen välillä. Kakkosmiestä näyttelevä Himesh Patel tekee varmaan työtä, mutta minun mielestä roolissa olisi pitänyt olla joku Damonin tähden suuruutta vastaava näyttelijä. Ei ehkä ihan joku Ben Affleck, mutta pienellä miettimisellä vaikka Idris Elba olisi voinut sopia siihen rooliin aika hyvin. Odysseus miehinen saapuu siipirikkoisena Trinakiaan, jossa on se karja, jota ei pitänyt syyä, eikä miehet sitä tietenkään syö, vannoivathan he niin Odysseukselle. Vaan kun tuuli ei käännykään suotuisaksi ja päivät kuluu ja ruokakin loppuu, niin kohtaus, jossa miehet syö yöllä salaa grillattua nautaa maakuopassa ja Odysseus löytää heidät, oli traagisuudessakin jopa koominen. Luuletteko, että jumalat ei huomaa teidän syövän karjaa, kun te syötte sitä yöllä pimeässä? Niin ne vastaa, että luultiin, että sinä et näkisi. Ehkä se myös kertoo siitä miehistön arvostuksesta Odysseusta kohtaan. Mutta sitten tuuli kääntyykin ja jengi lähtee Munaravia saarelta karkuun, vaan tuuli ei laannukkaan ja itse Zeus tuntuu puuttuvan peliin. Tässä myrskykohtauksessa meni iteltä ja monelta muultakin teatterissa kädet korviin, sen verran riipivästi myrskyjä salamat pauhasi teatterissa. Odysseus menettää loputkin miehensä ja haaksi rikkoutuu rannalle Kalypson seuraksi. Seuraakin 7 vuoden rannalla asumisen jakso, jossa yhdistyy sekä Odysseuksen selittämätön kotiinpaluun välttely ja Kalypson rakastuminen ja manipulointi huumaavilla muistiin vaikuttavilla Lootuksen kukilla. Vaan kun aikaa kuluu tarpeeksi, Odysseuksen rakkaus vaimoaan kohtaan voittaa ja hän saa muistinsa takaisin Lootuksen kukkien syömisestä huolimatta. Osansa on myös Kalypsolla, jonka rakkaus pistää hänet ajattelemaan myös Odysseuksen parasta. Viimein Odysseus myös muistaa tai tajuaa, miksi ei kotiin halua. Trojan sodan petos ja sitä seuranneet tapahtumat järkyttivät hänen mieltään niin pahasti, että hän ei uskalla kotiin mennä tekojensa seurauksena. Kalypson pienehkössä roolissa nähdään Charlize Theron. Theron tekee vähäisellä ruutuajalla mitä pystyy, mutta rooli on aika mitään sanomaton sivuosa. Theronin tehtäväksi jääkin lähinnä silitellä ja puhua Odysseukselle hellästi. Kalypso antaa Odysseukselle ohjeet rakentaa lautta ja antaa itsensä Poseidonin armoille. Zeus ei kuulemma anna Poseidonin tappaa herraa ja kerrankin Odysseuksen pitää antaa kohtalonsa muiden käsiin. Mies tekee työtä käskettyä ja päätyy lopulta Ithakan rannalle, jossa häntä odottavat juonittelevat kosijat, vaimo, yksi sokea, mutta luotettava palvelija sekä isänsä tuntematon poika. Mutta jos vielä sananen noista Odysseuksen retkistä, itse olisin halunnut nähdä niitä vielä enemmän tässä tarinassa. Vaikka elokuva kestää lähes 3 tuntia, tuntuu moni kohtaus menevän liian nopeasti ohi. Miehistön menetyksiä ei esimerkiksi juurikaan käsitellä ja kaikki konfliktit selviää aika nopeasti. Seikkailun suvantovaiheena käytetään monesti Ithakan NS-nykyhetken aikalinjaa ja Odysseuksen kohtauksissa paadetaan sitten nilkka suorana. Toisaalta mä ymmärrän tämän valinnan, koska kyseessä on ihan helvetin eeppinen tarina, jossa on paljon tapahtumia ja jo tällä rytmityksellä kolkutetaan 3 tunnin keston merkkipaalua. Enkä mä sitten tiedä, jääkö esimerkiksi Skyllasta kuinka paljon matskua leikkaamaan lattialle, koska tuo kyseinen kohtaus kesti valehtelematta alta 30 sekuntia. Tämän nopean etenemisen takia myös jännityksen rakentaminen jää monessa kohtaa vähän vajaaksi. Ääriesimerkkinä tuo Skylla, koska siinä jännitettä ei kerkeä syntymään ennen kuin koko homma on jo ohi. Samoin Kirkken yleensyöntikohtaus eskaloituu välittömästi. Vaikka se kohtauksena onkin yksi elokuvan mieleenpainuvimmista, olisi sillä voinut vähän enemmän ja hitaammin herkutella ja maiskutella. Mutta kuten alussa kerroin, leffassa asiat kerrotaan usealla aikajanalla ja Odysseuksen seikkailun ohessa vaimo ja poika on ennättäneet jos jonkinmoista. Penelopen paine valita uusi kuningas on kasvanut liian suureksi. Liikkeellä on myös tarinoita raakalaismaisesta merikansasta, joka on tulossa vääjäämättä kohti Ithakaa. Telemakhos päättääkin lähteä ehtimään isänsä. Mukaan lähtee Ryan Hurstin näyttelemä mentori ja tukkuu uskollisia sotilaita. Telemakhos matkustaa Spartan nykyisen kuninkaan edesmenneen Agamemnonin veljen Menealoksen luokse. Menealos ei kuitenkaan tiedä, missä Odysseus on, mutta tapaamista käytetään keinona kertoa Trojan sodan päätöksestä ja Odysseuksen roolista siinä. Menealos sai sodan päätyttyä vaimonsa Helenin takaisin.
Helenin roolitus on jonkin verran aiheuttanut netissä kitinää, koska näyttelijäksi valittiin tummaihoinen Lupita Nyong'o. Nyong'o tekee tuplaroolin näytellen myös Helenin kaksoissisarta Clytemnestraa, joka siis oli Menealoksen veljen Agamemnonin vaimo. Nyong'in rooli on pieni ja tässä epoksessa Nyong'in tehtäväksi jääkin lähinnä näyttää niin kaunilta, että tuhannet veneet lähtivät hänen takiaan sotimaan. Ja siinä roolissa hän kyllä onnistuu. Jon Bernthal tekee Menealoksen roolissa todella vakuuttavaa jälkeä. Bernthal aina tuntuu näyttelevän hieman semmoista samanlaista äkäistä ja aggressiivista tyyppiä ja sellainen Spartan kuninkaasta mielikuvaksi tulee. Petturi Antinous suunnittelee tällä välin Telemakoksen salamurhaamista paluureissun yhteydessä ja lähettääkin omat sotilansa matkaan. Tässä vaiheessa ne aikajanat yhdistyy, kun Ithakaan rantautunut Odysseus saa tietää salamurhasuunnitelmasta uskolliselta palvelijaltaan Eumaiosilta. Mutta edes hänelle Odysseus ei uskalla paljastaa todellista identiteettiä. Ehkä kuitenkin vähän erikoista, ettei se Eumaios tunnistaisi vanhaa ystävänsä ja isäntänsä äänestä, mutta toiselta 20 vuotta niin on se aika pitkä aika. Odysseus kerkee viime hetkellä pelastaa poikansa salamurhaajien kynsistä mentorin kuollessa myrkkyyn ja muiden sotilaiden palkkamurhaajien miekkoihin. Odysseus esittelee itsensä Sinonina pojalleen ja he palaa takaisin palatsiin. Odysseus ohjeistaa poikansa vaatimaan äitiään ottamaan uuden kuninkaan. Tämä vaikutti ekaksi oudolta, mutta ideahan tässä oli, että kilpakosijat saadaan yhteen paikkaan kerrallaan ja tapana oli järjestää koitos, jonka voittajan kuningatar valitsee miehekseen. No kuningatar ei ihan suoraan Telemakhosia usko ja Odysseus päättääkin vierailla palatsissa kerjäläisenä. Seuraa ehkä elokuvan koskettavin kohtaus, kun Odysseus kohtaa 20 vuoden jälkeen vanhan uskollisen koiransa, joka on jaksanut odottaa isäntänsä paluuta. Koiran kuoleman takia myös Telemakhos tunnistaa kerjäläisen isäkseen. Tämä kohtaus meni tunteisiin, mutta toisaalta myös sekin oli hieman hätiköity. Ei tälle olisi tarvittanut ottaa kuin 10 tai 20 sekuntia lisää fiilistelyaaikaa. Nyt jäi vähän tunne, että käytiin kerään ne sympatiapisteet koiran kuolemalla ja sitten jo pitikin rientää eteenpäin. Tämä on toisaalta aika yleistä Nolanin ohjauksessa. Nimittäin Nolan ei hanskaa ihmistunteita elokuvissaan ihan niin hyvin kuin parhaat ohjaajat. Ja tästä varmaan johtuu se tunne, että Nolanin elokuvista tuntuu usein jonkin sortin sielu puuttuvan. Odysseus saa kerjäläisen roolissa suositeltua Penelopen järjestämään kisan kilpakosioille. Ja tässä samaisessa kohtauksessa sitten paljastuu, että kun oli aikaisemmin elokuvassa puhetta ja huhuja siitä merikansasta, joka ryöstelee ja tappaa ihmisiä tullessaan, niin sen paljastettiin, että se kansa oli tämä Odysseuksen joukko. Tätä ei tässä elokuvassa sitä tuhoamista ja saarelta saarelle menoa näytetty niin paljon, että se enemmän se tarina keskittyi siihen niihin pääkohtaamisiin, mutta ei tämä Odysseuksen paluumatka niin muutenkaan ihan semmoista iloista retkeä ollut. No, tämä kilpakosioiden koitos, niin vähemmän yllättäen Odysseus on ainoa, joka pystyy sen jousen jännittämään ja ampuu saman tien nuolen kirvesrivistön läpi, ihan kuten alun montaasissa hänen kerrotaan aina juhlissa tehneen. Ja tässä oli tosiaan semmoinen paluu siihen elokuvan alkuun, jossa näytettiin, että oli Odysseuksen semmoinen bravuuri virittää se hänen oma erikoisjousensa ja ampua sillä semmoisen kirvesrivistön läpi. Ja kieltämättä tuo jousenjännitys oli paljon fiiliksiä nostattava kohtaus. Harmillisesti tästä seuraava Odysseus tappaa kaikki kilpakosijat. Tappelukohtaus ei ihan pääse niihin sfääreihin, joita elokuvan kliimaksi vaatisi. Nolan ei koskaan ollut hyvä ohjaa toimintaa eikä harmillisesti taida tajuta tätä itse. Monet ohjaajathan saattaa palkata tämmöisen apulaisohjeen tekee esimerkiksi toimintakohtaukset ja mun mielestä Nolan hyötys tosi paljon tästä konseptista. Tappelu on sekavasti kuvattu ja ei riittävän brutaalia, tähän nähden myös ylipitkä. Lopuksi tiisataan hetki sillä, että Odysseus kuolisi, mutta hän lähteekin vain maanpakoon kuningattarensa kanssa ja Telemakhos kruunataan kuninkaaksi. Lopputekstiajaksi lähtee jostain syystä soimaan räppiä, joka ei ihan osu omaan miekka- ja sandaali-leffafiilikseen, mutta tämä on toki enempi ja vähempi nillitystä. Lopputekstien jälkeen fiilis oli aika ulospuhallettu. Täytyy tunnustaa. Takana oli lähes 3-tuntinen kaikkien eeposten äidin Nolanin versio. Vaikka leffassa oli niitä tiettyjä Nolanin heikkouksia ohjaajana läsnä ja kaikesta kestosta huolimatta osa kohtauksista tuntui pikakelaukselta, mutta kokonaisuus on silti suurempi kuin osiensa summa. Leffa tuntuu näin jälkikäteen päivä päivältä aina vaan paremmalta, mikä on kyllä erinomaisen leffan merkki. Yksi yllättävä yksityiskohta leffan tekemisestä vielä. Idea tähän leffaan syntyi vasta keväällä 2024. Kuvaukset toteutettiin kesällä 2025 ja leffaan tuli siis heti ulos siihen perään kesällä 2026. Ja tämä on ihan uskomaton tahti.
tähän tahtiin, jos jengi tehtailisi tällaisia massiivisia spektaakkeleita enemmänkin, elettäisiin me selvästi paremmassa maailmassa. Ideasta toteutukseen. Ei mitään kässärin uudelleen kirjoituksia ja tuotantosotkuja. Esimerkkinä tästä vaikka Marvelin uusi Blade-leffa, joka julkistettiin jo vuonna 2019, mutta mä en usko, että se tuskin ilmestyy edes ennen vuotta 2030. Ja yksi juttu, joka Nolanin leffossa häiritsee teatterissa. Ihan joka kerta. Äänet on ihan helvetin kovalla. Ja kansi kysyikin tiskiltä korvatulppia, ainakin Mikkelissä niitä saa sieltä ilmaiseksi. Musasta ei ole vielä puhuttu, että musatan tässä leffassa oli meikästä ihan jees. Ei mitään mielenpainuvia melodioita, mutta hyvää elokuvaa, tukevaa soundia, mutta ei todellakaan mitään klassikkokamaa. Tavallaan mä halusin nähdä tästä myös Peter Jacksonin versio, jossa olisi enemmän huumoria ja semmoista suuren seikkailun tunnetta, koska kyllä tässä elokuvassa on aika iso ero vaikka niin Jacksonin Taru Sormusten herra seikkailuihin. Mieleenpainuva tää leffa on nytkin. Noniin, tää oli tämmönen arvostelu recap tästä mahtavasta elokuvasta, ja jos et ole vielä tätä teatterissa nähnyt, niin kyllä mä suosittelen, että meet kahtoo, että mahtava kokemus. Että vaikkei se olisi sulle vaikka kun ihan 3/5 taso elokuva, niin mä jotenkin uskon, että tämä tämmöinen eeppinen tunnelma tässä, niin se toimii leffateatterissa niin kuin erityisen hyvin. Mutta muista ottaa ne korvasuojamet tai korvatulvat sinne mukaan. Jos sua tämmöiset arvostelu-recap-hommat tai muuten elokuvahommat kiinnostaa, niin laita ihmeessä kanava tilaukseen. Mä teen tänne aina uutta matskua. Mä en varmaan välttämättä ihan joka viikkokaan, mutta tasaiseen tahtiin. Kyllä noita elokuvia TV-sarjoja tulee katsottua ja näistä aina kiva kirjoitella ja höpistä. Niin kyllä uutta köntsää ja kontsaa tulee. Sen mä lupaan. Ja jos tykkäsit videosta, niin heitä yläpeukkuja ja heitä kommentteihin, mitä mieltä sä olit tästä elokuvasta ja tästä videosta, niin palataan taas seuraava videon parissa. Se on moro!